nyt tultiin tämmöiseen vähän erilaiseen kauppaan, missä on sitten vähän muita autoja. Täällä perssa onkin se, ettei paljon pyöri. Niin, täällä ei ihan normi tai pyöri kyllä. Tämmösiä olis myynnissä. Kunhan vaan raha riittää. Siinä on ihan aito lampo. Myyjä tuli kyllä heti auttamaan. Ei oo siitä kiinni. Tää on hieno. On. Nyt on ihan oikeita laitteita. Joo, tässä on. Tänne tonne 300 Ducati. 900 Kawa. Joku mikä lie. Harrikka. Siinä on toi. No, tämmösiä pitää vestää tuolla. Kaupoissa. Tuolla sitten Volsu Beetle ja 350 C. Ja sit siinä on jonkunmoinen, onks tää jääks vitoon? Vakuuttoon. Nelon. Nelonen Pemari. Mitä me tultiin katsomaan? Me tultiin katsomaan tätä, kun kaverilla on melkein samanlainen. Tosin nää nyt on vaan 320, 320D. Kaverilla 330 vähän laitettu vehe. Ja sitten siinä on Cooper ja Countrymani. Tää on ihan ok liike hei. Joku se. Joo, ja CRV Honda. No, kyllä tää löytyy kaiken näköistä. Vaan pyörin ja kattelen. Vastapäätäkin on joku autoliike, Isuzua, mutta ei me nyt sinne mennä. Ja onhan täällä ihan perusautoja ja muutakin. Siinä. Missä on Juke? Ja sitten siinä yhdelle työkaverille auto. Tuolla on toi autoliikkeen nimi käyväs vielä katsomassa se tosta. Tietää sit mihin tulee ostamaan autoa, kun tulee tänne joskus. Näetään tuolta. Noo. Siitä saatte ainakin vähän fiksumpia vehkeitä, jos vaan rahkeet riittää.